jalkaa nostaa keventäen. Koska sit kun istuu sinne alas, sen hevosen selkä notkistuu, pää nousee ylös, kaikki raajat matkaa, niin sit niiden on hirveän vaikea ymmärtää, että mitä ratsastaja haluaa. Sitten kun se laukka on herkemmässä, niin sen pystyy tehdä. Ja näillä kavaleteilla, kun ne on pieniä, niin teidän tärkein tehtävä on se, että ne menee keskeltä yli, askeleet sopii. Eli teidän pitää alkaa niin ajatella, että mihin kohtaan se hevonen pitää tuoda, että se ponnistaa mahdollisimman tasaisena jatkuvasta. Lähellä selkästä, käy liian korkealle siinä. Vaan vielä. Varokaa tätä! Menee liian lujaa! Oho. Hitaammin! Mites? Istu! Pidä! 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 Nyt voit heiluttaa. Noin! Hyvä! Ja jo! Hyvä! Vapautus säilyy yhdessä. Okei. Hyvä kun noi reunat suomit tippuu koko ajan. Alkakaa vaan sit jäähdyttelee niitä. Väärä laukka, pidät vaan vastaan. Suora linja. Älä mene niin kauas siitä hevosesta. Sen lähellä, selkä suorana. Otetaan ohi eka. Hevonen tulee sun luokse. Näin mene sen hevosen. Iso. Pidätä, pidätä, Ei tuu pidätä. tähän. Sinne se kato. Vastusta. Pohjat säilyy tiukkana, mutta ei vetävänä. Noin, huomaat, että täällä on parempi. Noin, parempi. Hyvä. Ja ei niin etukuvaan. Pidä sähkö. Vähän pidemmin ohi. Ettei ihan uuvuteta niitä tässä verkassa. Ja olkaa rohkeita sen raipan kanssa, koska se on oikeasti paljon tehokkaampi kerran nippasta sillä, kun koko aika potkutella ja heijailla. Nyt on Amanda parempi. Ja ei yläkropan kanssa taas heijaamalla, vaan ne jalat pitää saada niillä. Johdatte ohjalla. Siinä oli niin. Nyt meni vikas multa.